Luomasta, luomasta, kyynel silmin luopun luomasta, voima rakkaudesta Suomasta toivottain. Eikä ihminen pääse luomasta, isoveljestä ylystä kuomasta, kyllä Jeesuskin vikkaa tuomasta, epäile vain. Universe with extraterrestrial music and entertainment. This is Space Shuttle Radio World Service. Dear listeners, welcome to Radio Space Shuttle's World Service and Radio Space Shuttle's summer frequencies. This is Radio Space Shuttle International from Finland. And this transmission is supported by Spaceline LTD. Please visit the website www.spaceline.bg. You are listening to Radio Space Shuttle International. Aloitimme tämän päivän lähetyksen tuolla kappaleella Epäile vain, Juise Leskinen, ja siinä hiukan viestiä kaikille opettajille ja opettajille.